lähtee keihästä. Ja nyt lähtee liikkeelle. Yksi taka-askelle. Markko tulee viivalle. Vauhti on lähes puolet lyhyesti. Nyt nousee veneelle. Menee pitkälle. Ja meni kilpailussa. Meni aika pitkälle. Mä sanon ihan muutaman sanon tämän mun työstä taipalle, niin mä olin joskus suurin piirtein 4-vuotiaana, että mun äiti, niin hän antoi sitten, että mä ollaan puukko kädessä. Enkä kyllä muistaakseni kertaakaan vestänyt käteen. Sitten mä silloin aloittelin puuhommat, tein leluja 12-13-vuotiaana. Musiikkihommat niin alkoi todella paljon kiinnostaa. Sitten mä ajattelin, että okei, tehdään kitara. Mä tein kotona sähkökitaran, semmoisen Gibsonin kopio, johon mä en ole koskaan tyytyväinen. Ja siitä lähti tavallaan se oli jotain luontaista, että mä rupesin kehittelemään. Mä en ole koskaan tyytyväinen siihen kitaraan. Mä aina purin sen ja mietin. Ja siinä mä huomasin, että miten ne tietyt puulajit, miten jotkut asiat vaikuttaa siihen kitaran ääneen, vaikka se on sähkökitara. Mä jo silloin mietin näitä eri materiaaleja ja miten ne vaikuttaa ääneen. Lukion ekaluokalla mun rinnakkaisluokalle tuli Riku Mattila, joka oli jo hemmetin hyvä kitaransoittaja jo silloin. Ja niillä oli semmoinen bändi kuin Ramblers, joka pääsi ihan levyttämään. Se oli pirun hyvä rockibändi, semmoinen rhythm and blues-bändi. Ja sitten tämä on itse asiassa eka kitara, koska hän sitten sai päänsä, että hän soitti, mikä oli siihen aikaan todella outoa tavallaan, että joku soittaa slide-kitaraa, eli avovireellä. Tässäkin on nyt tämä sama vire, eli avo G. Tämä on niinku lähtökohta sille, että mä aloin miettiä, että okei, että ei tehdä mitään kopiota, ja Riku jollain lailla, mä muistan ihan tarkkaan, miten se meni. Mä sain tavallaan ylipuhuttua tai jollain, että se ei halunnut mitään Fenderin tai Gibsonin tai niin edelleen kopiota. Eli hän oli saanut jostain tämän kaulan, ja sitten mä tein tämän rungon. Eli tämä on pähkinäpuuta. Mä muistan vielä, kun mä menin ostamaan tätä puuta. Sekin oli oma reissussa talvella. Anyway. Eli mä suunnittelin tämän ja piirsin sen ensin pahville yksi yhteen kokoon, ja sitten me sitä mietittiin vähän, että okei, tällainen. Ja alkuperäinen mikki oli semmoinen Ibanezin humbucker, joka ei enää ole tässä, mutta kumminkin samassa kohtaa. Tämä on periaatteessa ihan sama kitara kuin silloin, mutta se, että tämä on ihan saman näköinen lähestulkoon kuin tämän Raija-kitaran, kato, tämä on hyvin lähellä tätä muoto. Ja tästä se sitten lähti. Ajattelin, että pitää saada jotain erilaista, mutta kumminkin mittasuhteeltaan kompaktia. Ja eli tämän mä oon tehnyt 17-vuotiaana, eli about 46 vuotta sitten. Et se oli itse ihan hyvä kitara vaikka, ja onneksi Riku on pitänyt se on tallessa edelleen. Ulkonäkö on ehkä se niin loppujen lopuksi vähäpätöisin asia, että sun pitää ensin saada niin tavallaan ne materiaalit ja kaikki se soundimaailma niin tavallaan kuntoon, koska ensisijaisesti soitinhan on niin työkalu, että se on helppo saada erinäköiseksi. Mutta sitten taas soiko se hyvin, niin se ei yleensä toimi. Niin kuin jos ajattelet, että niin monesti muotoilijathan ikävä kyllä syyllistyy siihen, että ne tekee jonkun hassun näköisen esineen, mutta ne ei toimi sitten, että onko se sitten tuoli tai mikä tahansa, niin ei siinä ole hyvä istua. Tai sitten niin ergonomisesti se ei toimi yksinkertaisesti. Tai tavallaan ne asiat ei kohtaa, mutta kitarassahan on kumminkin, että se on niin tavallaan äärimmäinen työkalu. Siis sillä, että siinä pitää kaikki ergonomiset asiat täsmätä. Mutta ensisijaisesti niin soitettavuus, ääni. Ja sitten tietenkin se on vaan bonusta, että jos sulla on vaan siihen niin erilainen ulkonäkö, sanotaanko, että se on erottuva muista niin tuotteista, jota mahdollisesti kilpailijat tekee. Aikajana sillä, että tämähän ei loppuksi kestänyt kauan, että mä olin jo tässä. Jos ajattelet, että tämä on 77, niin 80-luvun alussa mulla oli jo sitten tämä. Tämä oli ekoja malleja, mitä oli, mulla. Että mullahan oli vain muutama malli ensin ja nythän mulla on yli 50 eri kitaramallia. Ja tämä on ehkä suosituin kyllä ylivoimaisesti ollut tämä, ja se on mun vaimon mukaan nimetty tämä kitara. Niin kuin monet muutkin näistä soittimista on mun perheenjäsenten mukaan. Tämä Blue Light-kitarahan on suunniteltu Billyä varten. Mä olin NAMSOssa 2006 ja sitten mä ostin Billy Gibbons, oli just silloin oli tullut hänen semmoinen kirja, missä on sen autokokoelmat esitelty ja kaikki hienommat kitarat. Se on semmoinen kuin Rock and Roll Gearhead.
mikä mulla taitaa ollakin tuossa jossain kirjahyllyssä, niin mä sitä sitten plarasin, kun mä lähdin sitten sieltä Nämsoosta lentokoneessa ja mä aloin miettiä, että mitä hemmettiä mä voisin yrittää suunnitella Gibbonsia varten. Sitten mä katsoin niitä autoja ja kaikkia ja mietin, ja mulla oli jo sitten sellainen mun resonaattorikitara, missä on sama materiaalia, noin perforoitua terästä, noin sivut. Ja siinä kitarassa se on vielä enemmän, siinä resonaattorikitarassa niin rakenteellinen ominaisuus. Et siinä on niin 2 puulevyä, joiden välissä on tommoset niin metallijutut, ja se ääni tulee siinä, se on elektroakustinen siltä sivuilta kanssa. Ja tossa se on ihan dekoraatio vaan toi, että sille on niin rakenteellista merkitystä. Mutta se, että se antaa sen pienen viitteen niihin vanhoihin autoihin, eli niissähän on kaikkia säleikköjä ja muita tollaisia, että sitten tulee ehkä vähän mieleen. Ja sitten mä ajattelin, että siinä pitää olla joku visuaalinen seikka, joka pysäyttää ihmisiä. Sitten mä keksin tosiaan ton, että siinä on pakko olla joku valojuttu. Ja sitten mä keksin tuon, että okei, se on sininen, se on hyvä. Ja sitten kun mä tulin kotiin, niin mä heti tein yhden kitaran. Jos ajattelee noita, mikä on niin Ronnie Wood-malli, Billy Gibbons-malli, niin niissä on kaikissa humbuckerit, noin mun omat humbuckerit. Et lähinnä noita yksikelaisia ei ole ollut, ei ne ole itse asiassa testannut niitä kyllä, ei sen puoleen. Tuossa on se idea, kato, että toi on hyvin erilainen toi mikrofonin ulkonäkö, ja samoin kuin se ääni on erilainen. Et jos verrattuna perinteiseen Gibson-tyyliseen humbuckeriin, niin ne on, mistä mä en ole koskaan itse hirveästi tykännyt sillä. Tokihan siinä on ihan oma soundinsa, mutta jos sä käytät paljon gainiä, vahvistin hemmetin isolla tai jotain lisälaitteita, jos tulee vielä ehkä säröä enemmän. Jos saatat jonkun parresoinnun, niin perinteinen Gibson humbucker niin menee aika semmoiseksi tukkoisaksi. Semmoinen muddiness, tietynlainen englantilainen termi, niin hyvinkin semmoiseksi epämääräiseksi. Sä et saa selvää niistä eri äänistä, jos sulla on niin soinnussa. Niin tuossa on erittäin hyvä erottelukyky, että jos sä laitat niin paljon gainiä, sä todellakin kuulet sen äänen, niin samoin kuin semmoinen hieno atakki, eli semmoinen niin sanottu eka, jos sä lyöt niin kieltä, niin se niin suoraan sulla pitää räjähtää se. Se on hyvin tämmöinen aggressiivinen, mutta silti selkeä. Et siinä on ihan oma soundi, plus että siinä on jotenkin oma ulkonäkö. Ja siitähän on monet sitten nämä muusikot tykänneet. Että se on semmoinen hyvä valtti. Mutta sekä ei ole sattuma, että mä oon tehnyt semminkin, että mä oon tutkinut, katon niin paljon niin kuin muutenkin tätä historiaa, että se on se millä lailla on päästy tavallaan tähän tilanteeseen. Kaikki Billy Gibbons-mallit on onttarunkoisia, koska hän soittaa niin ohuilla kielillä, niin siinä on ihan loogista se, että miten se sähkökitara on kumminkin kanssa tavallaan niin kuin akustinen soitin aina. Niin siinä on hemmetin tärkeää, että millä lailla, jos sulla on ohuet kielet, niin siinä on hirveän vähän energiaa, kun se värähtelee, kun se on ihan mekaanista värähtelyä. Että se on hyvä, että se on kevyempi se runko, että se värähtelee helpommin. Ja itse Billy lähetti mulle semmoisia röntgenkuvia niistä kitaroista, kun se sitten ensin, kun mä sain siihen kontaktiin, että se haluaa tällaisia. Sanoin, että toi on ihan tietenkin mulle ilmiselvää, että tämmöisiä ne pitää olla, kun sulla on nämä kielet tällaisia. Mutta kumminkin hän on hyvin tarkka niin sitä äänestä, että mitä se kitara loppuksi soi. Tietenkin ulkonäkö oli.